Tervehdys. Onpas mukava talvipäivä täällä Helsingissä, kun ei saada vettä. Ennen olivat talvet siinä mielessä erilaisia, että vesisateella oli tapana sulattaa lumet, mutta nyt ne jäävät loskana jalkoihin pyörimään. No, ennen olivat vaalitkin erilaisia, mutta siitä huolimatta yksi totuus näyttää edelleen pitävän, nimittäin se, että vaalitulos kantaa seuraaviin mielipidemittauksiin saakka. Vaikka nyt pidettiin aluevaalit, niin siitä huolimatta Helsingin Sanomien eduskuntavaalikyselyssä aluevaalien häviäjät ovat alakynnessä ja voittajat porskuttavat. Nyt kun kokoomus ja sosiaalidemokraatit repivät kaulaa muihin, niin näillä luvuilla kuulkaas sinipunaa pukkaa. Ukrainan uutisia on tälläkin viikolla saanut seurata sydän syrjällään, mutta ei mitään niin pahaa, ettei jotain hauskaakin. Nimittäin kun aina sanotaan, että koolla ei ole väliä, niin ehkä sillä on väliä, että ketkä siellä sen ääressä istuvat. Nimittäin se on käynyt selväksi, että Kremlin pöydissä on ainakin kunnon turvavälit. No, kun nämä Euroopan herrat lausuvat mietteitään Naton mahdollisesta itälaajentumisesta, niin eivät taida aina miettiä esimerkiksi Saksan liittokansleri Olaf Scholz, että nämä katsotaan täikammalla läpi Suomessa, Suomessakin ja ehkä myös Ruotsissa. Tosin Ruotsissa nyt ei tämmöisiä tarvitse paljon ehkä mietiskellä, kun siellä voi aina muistuttaa, että kuka sen muuten sattuikaan perustamaan sen Ruotsien eli Ruusien maan eli Ryslandin eli Rasian. Raportteja on taas nähty Maidanilta Kiovasta. Näissä raporteissa on se hauskuus tietenkin, että kun Maidan itsessään sanana tarkoittaa jo aukiota, niin silloinhan ne Maidan aukion raportit tulevat ikään kuin tori torilta. Tiedättekö, miten Suomen joukkueen saa täysin sekaisin? No, soittamalla sille ennen ottelun alkua Albanian kansallislaulun. Näin nimittäin kävi naisten jalkapallomaajoukkueelle eli Helmareille keskiviikkona Le Havressa. Ja Ranska voitti ottelun 5-0. Onneksi Pekingin olympialaisten kansallislaulujen kanssa ei ole sekoiltu. Ja voi toivoa, että sunnuntai-aamuna Suomi on tällä kertaa se oikein ilkeä naapurimaa. Haluatteko tietää jotakin, joka on vieläkin epäuskottavampaa kuin Ukrainaa koskeva propaganda? No, isoisän vesilasi. Pysykää turvassa.